Totus! Ei ole nyt ihan oikein, saatana. Ei tässä ei varsinaisesti, tässä ei ole tämä vuorovaikutus näitä välillä, näilläkin on. No niin, seuraava. Sitten seuraavassa kuvassa tämä on meidän päivä. Eli nyt tähän pyritään. Mikä se on? Tämä on tämä isompi. Lue siitä sivusta, se on se. Eli tsemppiä, tämä on meidän päivä. Kylpäpippeli nuppularulaa. Hyvä sanavarasi. Santtu kuvaili, että se römpsykkä olisi enemmänkin niin tämän näköinen. Eli mä en ymmärrä, mikä tämä on. No niin, sen sä huomaat sitten niinku. Tässä on Markuksen kuvaus kyseisestä elimestä. Mä en tiedä, mitä me haettiin tänne. Tätä on selvi tarkoitus. Tää tarkoittaa sitä, että meidän juttu, jota. Tää tarkoittaa sitä, että Markus on tottunut hiukan nuorempiin. Selvi, ai se tarkoittaa sitä.